OpenGL. Onko? Tulossa yläkautta kakkos. Voi helvetti, mokasin ihan täysin. Joo, niin minäkin mä en olis. Tuun yläkautta kakkos, et tukepiä. Kun kantaa tätä tässä joella, on tosi vahinko, jos on tottanut tapettua. Pitääkö ne saa kaikki taputtaa sotkelle, kun tarpeeksi on? Kakkonen käpätä. Se on solttu. Kakkonen. Solttu kuoli. Ei, meillä on nyt tän ykkönen kakko. Mä lähden tuomaan lippuun 7. Pitää saada se punainen arvori, tiiäks? Siihen joku... Okay. Ja sitten voidaan päästä sinne reunalle, sitten punaiselta armorille. Punainen on muu. Reunalta ei tuu ketä. On punas. Ei ala kauttele, juuttuu. Joo. Okei, mä oon Joel. Sori, Jari. Luulin vihuksi, kun olet sinne. Mä hyökkäsin, mä voin katsoa taas ketä siellä on. Mitä siellä on? Mä oon lipun kanssa seikkaiden. Mulla on punan. Toi voi toi tekst varmaan hyökätä sun kanssa, kun sillä on se... Nopeasti. Eikö ole niin ihan alhaan? On. Mennyt! Kumpikin solttu kuoli. Vittu mikä on missä. Seiskana meen. Pidetäis Lenin pipetä toi käytä. Tapoin solttu. Pidä vaan. Ammo. Se on punaisella scoutti. Lahalta me hei, dyke sinne alhaalle tappaa se scout. Ettei se pääsis sinne. Niitä on kaksi. Sen kuoli nyt teetkaan. Me hei, tee kakkoselle lippu, mä pidän punaista. Hyppäs tosta konkulla ja sai käppisen tapoa. Teikko siellä konkulla ja sai käppisen. Mä tuun lipun kanssa. Menkää Vittu ne käppää sen seista. Ei oo enää kohta. Tapas se scoutti. Siellä on 3 solttua siellä seiskalla ja toinen scoutti tuli. Scoutti tuli alhaalta kakkoselle. Ei kakkoselle. Oli vitsi mä tapoin nyt tosta. Sori! Voi vittu! Per. Ensin tuki meinaa tappaa, mutta sit teks on sun mieltä. Mä oon vielä tuolla. Ammut sen singoon. Joku kuoli seiskalta heti kalli. Mä menin siitä. Et kalta. Yks solttu jäi sinne, mutta se on melkein kuo. Okei, käppäsin 7. Ää, kakkosin. Ei käppäs 7. Ai Valleni uusi on lipun kanssa scout. Se on tuossa kakkosella. Otin nyt lipun niin.
kun alkaa se. Se on seiskalla, mulla on 200 healthia ja 200 armori. Kaks naulaa. Mä oon joo. Ei helppi. Oliko te? Kuoli. Yksi oltu jäi, mutta se on melkein. Meidän seiskaa tossa puolella. Seiskaa meidän harrastus täällä vielä tuolta. Mii pitkin. Kuka sillä on solttu? Mä tuon uudelleen. No ei se punaisen. Tuo on uutta lippuiteesta. Voisin mennä vähän katsomaan tuo punaista vai? Ois sinne kukaan katsottu? Dukedu. On osittain siellä. Nyt menin siinä. Tuon punaiselle ylhäältä. Punaiselle ylhäältä. Palma hyökkää siitä. Kato se on sieltä alhaa. Punainen täällä punaisella. Tulee solttu vähän aikaa kuoleksi. Tulee solttu vähän aikaa kuoleksi. Tulee solttu vähän aikaa kuoleksi. Tuon hengille. Täällä olis punainen. Mä katselen tätä punaista täällä. Seiska on mohalla. Esko pitäis kuolla sinä. Mäkin on punaista. On punaista. Tuus Duke tänne kakkoselle, mä tuun. Joo. Nyt sillä on kaks autoa ja skoltti lipun kanssa. Saattaa tulla kakkos. Onko vielä näkyvi? Ja mä oon tässä kakkos ja alla kuoli. Tuu sinne ylös. Ja mä menen alakaan sitten. Meno seiska. Tää on solttu joella, mutta se on melkein kuollut. Älä vaan kuu. Kirjastosta scout-lipun. Tapoin. Tässä katsotaan tonne seiskolle päin tästä alta. Tuun punaista. Joo, siinä mä spämmäsin, siellä on kolme, se on kolme. Ja mä oon joilla scout-lipun kanssa. Valmennan näistä seiskolle. Tyke mä oon sun takana. Mä katselen tässä nyt vähän aikaa. No ei teikö ottaa hyökkää teistä? Mä hyökkää heti, kun mä saan punaisen väistä vähän teistä. Otin just. Okei, nyt hyökkää. No niin, meistä teikko tuu ihan heti, kun mä saan. Nyt mä tuun. Kuoli.
Mä katteen tänne nytten Pasen suuntaan, jos sieltä tulee jo. Ei takaa mene. Joo, siellä oli scoutit tulossa ja vähän kaikenlaista muutakin. Joku tulee sieltä punaisen kautta varanduke. Scoutti lipun kanssa. Missä? Yrittää tulla. Scoutti on Joella, niin onko todennäköisesti konfliktaatio? Scoutti kakkosen. Scoutti on kyllä vasen käytävän toisessa. Tuleks mä sen kakkosen vai? No, koittaa kertoa sitten yksin. Ei me voida jättää tätä. No voin mä yrittää, mutta eduken pitäis nyt sitten saada vallastua se, kun mä tuun lipun. Ei se ollut kai kuten scoutti. On se ollut. Joo, no mä menen sinne. Totta lapuot tuet. Lipun kantaa ko- Soltu on yhä siellä. Ei mä kuole. Onks teis nyt jompikumpi vielä? Siellä menee yläkaukkosi. Saat sen käpästyy vai pelas? Soltu vielä, täällä on soltu vielä. Jari, takana. No katsotaan, jos mä saan nyt. Soltti putos. Ja se kuoli. Eli viekää se lippu nyt sinne. Meistä oli nopeasti auttaa sit tota teksiä sinne seiskaan. Täällä on ollu scout. Tapois. Mä oon ihan itseä kohon. Toi joka pitää tätä kohon. Tuossa. Pidi sen. Sieltä tuli kaksi olta. Mene sinne seiska. Tuun kakkos. Joo, mä menen ihan just, kun mä otan taas tän heltyyn vaan. Poin lipun kanssa. Joo, nyt se vahingoittunut Soulsu ja Merikki, mutta ne ei saanut vieläkään käpättyä. Jari, mene. On tulos. Voi ei jäsi jäi. Mä menin tonne punaiselle, kun mä vaan pääsen taas. Olis duke mennä vaikka kattoo siitä siksi aikaa kun... Eipä siellä on ta äijä siellä punaisella. Tapoin lipun kanteen. Tilanne seiska. Jaha. Soltu kakkosen. Tapoin se Soltu. Tapoin kaikki täällä. Lenin pidän nyt huoli lopussa. Tiedät sä, etten eikä kuollu mukaan. Oh.
kakkosella niinku vihuna ja sitten. Kohta siellä on vihun lippu. Soltu. Skootti tulee le- Puoli. Puoli. Solt. Solt se. Juke, missä oot? Tää kakkonen on tyhjeni. Mä tuun sinne kakkoselle. Mä tapoin toisen solkun, koska sinne tulee lipun kääntöä ihan just. Siellä on snipu. Appi on tullis. Se on meidän hallussa vielä, mutta siellä on snipu. Joo. Äkkiä nyt ennen kuin ne kokoon. Tää snipu henki. Joo, siellä on scoutti. Ja saa sen käpästy ihan just. Paitsi jos Tex on Tex. Otas mä lipu. Joo, ota. Tuu lipun kanssa. Saiko ne? Sai, sai. Mä oon kattonut vielä meidän hankas. Mä voin scoutin sinne seita. Ei kukaan nyt sinne niin hyökkää niin kaksella keittää, että se saa vaan. Mä oon nyt joo. Tuo nulä kautta kakka. Mä oon tästä seita edestä. Puolitin koulutin sinne. Tää ainakin kuolet. Sä... En oo kakkosen loppuinen päässä sinne. Lenin, missä oot? Joko mä hyökkä? Lahtuu kakkoja tietysti. Ne oot takastaa. Mä oon nyt valmis hyökkä. Mä en takasin kakkosen. Tapas. Moi! Tuu! Ne on odottanut leen. Nyt mä olin vaikki jumppaamassa siihen käppöön sen päälle. Tapas! Hyvä! Mitä tukee koko ajan liitto? On jo. Aatota noin nelikkiä aamulla tänne kakselle päin. Tuolta kolmisen. Tapoin lipun. Moi vittu, saatana siitä lipusta. Ei saatana! Nyt kuulin minä. Siellä on kaksi soltta. Ole niin sun perässä. Jees. Mä scoutin Seiskalle ja kuolin niitä. Mä aina kuulin taisi kuulla kakkoselta. Lipun kantaa tuossa alhaalla. Kakkoselta. Soltaan. En oo kakkoselta.
tipun kantaa kuu. Pakko tulla polttu. Yksi soltti jäi sinne seiskalle, se on melkein kuo. Medikki kuo. Kakko soltti eli kai soltti. Se kykee. Yläkattoi se olis kakkoselle. Yläkattoi. Se kun toi naula menee, niin mä hyökkään. Punaisella on solti. Lipun kantaa koo. Snipu tulossa seiska. Lipun kanta. Jari puna. Mä voin käpätä. Ei käppäsin se. Kumpikin soltu. Seikka on mei. Tapoin sen leidin.
Täältä on kaikki kuollut. Entäkös kusetet taas? Mä tuun ihan just teeks auttaa, et mä saan vaan superarvurit tästä. Saa heitettyä naulaa siihen lippupaikkaan. Kaksi olttua siellä seiskalla. Kaikki otti vähän vahinkoa, mutta nopeasti tosi nyt saa olla tarpeeksi. Tipu kuva. Ja mä oon joella nyt. Tää on hyökkää suuntaan. Mut nyt suuntaan. Se olttu ja snipuja. Snipu otti täyden asukkaan. Joo, tapoin liikaa täyden asukkaan. Kuolin samalla itsekin. Mulla minä hyökkään seiskalla. Pois oltuun seiskaan. Apulais kakko se on. Dekkarikki tappaa kakko. Vitun snipu. Minne pääsen nyt? Snipu jos kautti lipun kanssa seiskaan. Hah, mä sain sen hengiltä. Tapoin nyt niipa ja aika hienolla tavalla. Ammuin sitä niinku pitkällä ja sitten... Tipun kantaa kakkos! ...voimassa, niin se ei itse sen... Tipun kantaa kakkos! ...päälle ja se ei tainnut missä mä oon, niin ammuin sen sotkin.